Tervetuloa. Teitä onkin jo odoteltu. Peremmälle, peremmälle. Päivä. Anna sinä, Tonttu, täällä pojalle lahja, niin minä menen tonne toisaalle antamaan äitille vähän toisenlaisen lahjan. Mennäänpäs nyt tästä. Oi. No, mikä on pojan nimi? Sami. Vaikka Sami. Joo. Sami. Mulla on täällä tämmönen erityinen lahja tälle Samille. Täällä kun tätä säkkiä vähän kaivelee, niin täältä se löytyy. Nyt täytyy lärpätä. Tämmönen poliisiauto, kato. Onks hieno? Tämmöstä mä oon aina halunnut. Joo, okei. Saisko sitä vielä käsipäin? No, päivä. Taas. Tää on tosi kiva. Ui. Nyt tuli kyllä äkkilähtö, että nyt pistät kaikki Mitä? parta tippuu. Pistät kamat pakettiin ja sitten mennään saman tien, että on lahjat pussiin ja nyt mentiin. Hopi nyt sieltä, tule nyt sieltä. Nyt tuoksiksi. No kuule, mitä me sieltä nyt tolla tavalla lähettiin, että piti lapselta kiristää lelu kädestä ja kaikkea. Mikä tulee? Sillä oli muna. Oi.